Se on Vespa tässä taas, morjes. Mukavaa, kun tulitte seuraamaan videoa. Koitan taas tehdä näitä kohtuuaktiivisesti aina, kun jotain aiheita tulee ja niin edespäin. Tuossa on aika paljon nyt tullut pyörittyä ulkona ja ollaan kavereiden kanssa oltu ja nautittu auringosta ja sitten tuossa viikonloppuna tuli juotuakin. Ja tälleen se on vielä se mun haaste, on toi alkoholi. Ja siinä mä oon niinku edistynyt, vähentänyt sitä, mutta välillä ottanut takapakkiin ja eteenpäin mennään. Ja tarkoitus olisi siinä niinku pysyä sille enemmän kontrollissa ja ehkä mahdollisesti jättää jopa kokonaan pois. Tai silleen, että vaikka 2 kertaa vuodessa joista tai jotain, mutta siihen liittyen myös haluan puhua nimittäin tuossa sitten, kun oltiin ulkona ja muuta. Ja siellä tuli yksi nainen vastaan, tämmöinen. No ei jäljellä sinänsä väliä. No sanotaan nyt näin, mä sanon, että mua vanhempi nainen. Ja sitten tuossa myös yhtenä toisena päivänä tuli juttelemaan näistä, että on seurannut mun videoita ja muuta. Oli hyvät keskustelut molempien kanssa ja nyt tämä viimekertainen, niin hän oli hyvin henkisesti auki. Ja oli kertoa vähän sitä hänen matkastaan, mitä hänellä on jutut mennyt ja muuta. Niin oli mielenkiintoista kuulla, ja sitten niin kun mulla avautus vähän siinä joku lukko tai semmoinen tajuaminen tuli, mikä oli sitten välillä ollut tiedossa, mutta sitten välillä unohtanut, eli just se, että on itsellinen ja armollinen, ja se, että on keskeneräinen, hyväksyy sen, että on matkalla. Tämä on se hyvin tärkeä. On kiitollinen ja onnellinen siitä matkasta. Hyväksyy sen, että on matkalla, että hei, ei mulla ole tässä mitään, mä oon keskeneräinen. Ja koska ihmiset monesti ajattelee sitä, että mä oon onnellinen sit, kun mulla on hyvä työpaikka, tai mä oon onnellinen, kun mulla on tyttöystävää, sit kun mulla on paljon rahaa, tai mulla on uusi auto, tai muuta, mä oon sit onnellinen. Ja aina katsoo, että sit kun se tietty tavoite on, niin sit on onnellinen, sit se aina siirtyy ehkä, tai ehkä joku löytää sen kautta se onnellisuuden, mutta onnellisuus ei ole siinä rahassa. Raha ei fyysisesti sisällä mitään onnellisuuskemikaalia tai mitään, mitä sit voisi saada. Eikä sisällä naiset, eikä autot, eikä mikään tavoite, työpaikka tai muu elämässä. Tietysti esimerkiksi, jos tekee sellaista duunia, mistä tykkää, että haluaa vaikka olla ihmisten parissa töissä ja saa siitä sitä onnellisuutta, niin se on kyllä semmoinen, että se voi myös sillä tavalla tulla, että on semmoisessa ympäristössä, missä tykkää toimia. Mutta se, että. Ja mä en tarkoita tällaista tietenkään, että ei saisi olla tavoitteita, pitää olla nimenomaan ja asioita kohti niin kuin mennään. Mutta tossa kun mä sitten join sitä alkoholia ja poltin röykiä kuitenkin, niin sitten välillä oli miettinyt, että ei kun mä haluan lopettaa ja miksi mä aina teen sitten kuitenkin juo. Ja sitten välitulinen tajumus, että hei mä oon mennyt tässä kuitenkin eteenpäin. Ja muuta niin että voi olla arvollisempi itselleen. Mutta sen tajusin, että ei mun tarvitse mennä siihen luuppiin enää. Että kun mä koin tavallaan semmoista häpeän siitä juomisesta, tai semmoista niinku, kun mulla on ne tavoitteet, että mä haluan juoda vähemmän, tai haluan juoda kerran kuussa, tai 2 kertaa vuodessa, tai jotain, ja sitten kun ei ole ihan niin tavoitteeseen vielä päässyt, niin siinä juomisen aikana, että hei nyt mä taas lipsuin, ja nyt mä teen väärin. Eli siinä vähän alkoi tuomitsemaan itseään. Ja silti saa olla niitä tavoitteita, pitää niinku pyrkiä mennä eteenpäin tietysti, mutta se ei ole aina helppoa. Mutta mä tajusin siinä, kun hän niin kuin kertoi mulle siitä, että hyväksyy sen, että on keskeneräinen. Sitten mä avautuin sitä aivan, että tässä hetkessä eihän mulla ole tässä mitään. Nyt mä juon pissa ja polta röökiä, se on tää juttu. Mä oon päättänyt tehdä sen. Ja se on nyt tää illan teema. Niin ei mun tarvitse sit tuomita siinä, kun se ei auta mitään, mä kuitenkin juon sen päivän. Eli se just, että keskeneräisyys. Ja aina kun on niitä tavoitteita, niin katsoo niitä kohti, menee niitä kohti, tekee asioita nyt eteen ja onnellinen, mutta on onnellinen siinä matkalla. Ja sitten myös se, että mulla oli yhdessä vaiheessa muun muassa se, että mä olin ollut kavereiden kanssa ulkona ja sitten mä olin polttanut 8 tupakkaa, mä taisin jollain videollakin kertoa. Mulla oli kahden morkissa, että mä poltin röökiä, vaikka mä pystyn olemaan ihmisten seurassa, jotka ryyppäsi tai joi alkoholia, mä en itse juonut ollenkaan. Mä join vaan kokista ja alkoholittimia. Eli no, mikä ginger ale vai mikä se on se ginger show, eli alkoholit on tämmöinen juotava ja sitten kokista. Sitten on alkoholinen versio kanssa, mutta sen alkoholittoman join.
Ja sitten poltti sen 8 röökiä, niin siitä röökistä tuli kauhean morkkis. Sitten mä tajusin, että mä oon mennyt tässä eteenpäin. Mä en juonut. Mä en juonut tuolloin kuin muut juo. Eli mä oon edistynyt kuitenkin. Mä oon ottanut eteenpäin steppejä, jos vertaa vaikka pari vuotta taaksepäin ajassa. Ja sitten mutta ennen kuin mä tajusin sen, niin kun mä olin morkissa tupakasta, niin mä pääsin vaan kiittää kaikkia asioita. Eli mä tavallaan lukotin mun ekon. Eli se tuomitseva ja vertaileva ja tämmönen näin. Niin mä vaan sanoin koko ajan pääseni kiitos, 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 kiitos. Sitten väli tulee sinne, että lause, että menikö tämä nyt hyvin, sitten kiitos, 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 kiitos. Mutta entäs sun tavoite, kiitos, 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 kiitos. Mä rupesin kiittää sitä prosessia. Ja sitten kun sä kiität sen prosessin, siihen kuuluu kaikki nämä ajatukset, kaikki menneisyyden vertailut, tulevaisuuteen, tavoitteet, itsensä tuomitseminen, kaikki mikä tahansa, niin kiittää sitä, kiitos, tämä on osa sitä prosessia, se, että join sitä alkoholia, se, että, tai en juonut silloin, mutta se, että esimerkiksi nyt viikonloppuna join ja poltin röökiä ja niin edespäin, niin, ja on joskus juonut ja niin edespäin, niin mä rupesin kiittää niitä kaikki juttu, että se on osa sitä prosessia, että muuten mä en olisi tässä, mun täytyy käydä se prosessi läpi. Mä kiitin, ja mä vaan toistin sanaa kiitos. Eli mä kuolitin sen ekon, kun sieltä tuli kaikkea, ja sitten kun sieltä tuli vaikka se, että mitä sitten ensi viikolla, niin kiitos, tämä on osa prosessia, tämä ensi viikolla ajatus, kiitos, kiitos. Eli mä en lähtenyt niihin tarinoihin, mä rupesin kiittää niitä. Sitten kun se oli mennyt, se eko oli kuoletettu, sitten mulle tuli, että mistä mä nyt oikeasti olen kiitollinen. Että aivan, mulla on paljon asioita, mistä mä olen kiitollinen. Että mulla on tarpeeksi ruokaa, mulla on tarpeeksi rahaa, mulla on lämmin kämppä. Mä oon edistynyt näissä asioissa. Sitten tuli se, että ai niin, mä oon edistynyt tässä. Mä vaan poltin röökiä pelkästään, että on mennyt eteenpäin. Niin tälleen. Eli hyväksyntä. Ihana olla keskeneräinen. Ihana olla matkalla. Ja se prosessi vaan pitää käydä läpi. Ja se joskus vie vähemmän aikaa, joskus se jää enemmän aikaa. Siinä saattaa olla karmallista asiaa, mitä pitää käydä läpi. Siinä saattaa olla mitä tahansa juttuja. Ja tai se saattaa olla se, että se pitää käydä aika syvästi läpi, että sitten voi auttaa muita muun muassa. Että tietysti kun tämä niin kuin mäkin videoilla, niin mä haluan aina auttaa, että mulla on muun muassa se, mikä se video nyt oli, eron päihteestä tai jollain sillä otsikolla se. Ja silloinhan mä olin testannut sen ja se oli muun muassa sen jälkeinen päivä oli semmoinen, että mä poltin röökiä muiden seurassa, kun me käytiin baareissa ja muuta, eli mä en silloinkaan juonut. Ja muutama vuosi sitten mä en olisi pystynyt olemaan tämmöisessä ympäristössä niin kuin ehkä pari minuuttia, ehkä tunnin maksaa, sitten olisi ruvennut ryyppäämään ja ratkemaan siihen. Mutta näissä on edistytty, niin haluan just tehdä sitä, että auttaa muita näissä. Eli jos painit näiden samojen asioiden kanssa, minkä tahansa päihteen kanssa, niin suosittelen hakea mun kanavalta sitten sieltä videosta semmoinen eron päihteistä juttu. Siinä on sitten semmoinen myös semmoinen PDF, ilmainen PDF myös, sen voi lukaista läpi. Ja siinä PDF:ssä on myös linkki, että jos haluaa. Ja myös tuossa videolla on toi SKL-kauppa, Jutska, Etsy-kauppa. Niin siellä on myös semmoista detox-teetä. Että jos haluaa sitten aloittaa myös sen kehon puhdistamisen, että maksat ja muut puhdistuu, niin se detoxista mä suosittelen. Siinä on voikukan juurta muun muassa ja sitten hibiskuksen kukkasta ja muuta. Niin se on hyvä työkalu siihen, jos haluaa niin kuin masteroida se sillä tavalla. Ja se, että me ollaan tosiaan matkalla ja pitää hyväksyä se matka. Että ei ole niin, ei saa pää olla koko ajan siellä tulevaisuudessa, vaan mieluummin on siellä nykyhetkessä onnellinen ja sitten on siinä hetkessä, kun on. Ja me ollaan erehtyväisiä ja keskeneräisiä ja se on meidän voimavara myös. Se on hienoa olla epätäydellinen. Olisi tosi tylsää olla täydellinen jossain samassa henkilöenergiassa koko ajan. Se kuuluu ihmisyyteen, että meillä on keskeneräisiä ja käydä tätä prosessia läpi. Ei mulla varmaan tässä muuta. Suomen Galaktisen liiton jäsenyydet on -50%. Kommenteissa on lisätietoa siitä. Siellä on koodi, minkä voit napata. Näissä ajoissa, kun suosittelen jokaista firmaa laskemaan nyt hintoja eikä nostamaan, niin kuin moni on tehnyt, koska öljyhinta on ollut se ja muuta. Mutta koska nyt kun ihmisillä vähemmän rahaa käyttää, niin mun mielestä on järkevämpi sitten tarjota halvempia palveluja, niin puoleen hintaan kaikki jäsenyydet Suomen Galaktinen liitto.fi. Sivu löytyy myös. Etusivulla on myös ilmoitus siitä, jos sielläkin on se koodi, mutta kiitos kaikille uusille jäsenille ja mitä on nyt tullut myös ja kiitos lahjoituksista, mitä on tullut. Menee ihan hyvään tarkoitukseen ja niin edespäin. Niin saa lahjoittaa Suomen Galaktisen liiton toimintaa, saa mulle henkilökohtaisestikin lahjoittaa, jos haluaa. Tuolla on se lahjoituslinkki, niin siihen voi viestiä laittaa Vespalle. Sitten vaikka
Joo, tälleen edistytään asioissa. Nyt perjantaina on Elenin kanssa, on Elenin kanavalla energiaterapeutti, Eleni muistaakseni sen hänen kanavan nimi. Niin siellä olen, kyllä Elenin moni mun seuraaja jo tietää, mutta meillä on yhteinen keskustelu sitten avaruuselämästä, avaruustyypeistä, UFO-ilmiöstä muutenkin ja tälleen, niin katsotaan mitä saadaan aikaiseksi. Eli nyt perjantaina kello 21 on se Elenin kanavalla. Niin tulkaa sitten seuraamaan silloin liveä. Voi siellä varmaan heittää sitten kysymyksiäkin samalla ja osallistua keskusteluun ja niin edespäin. Ei mulla muuta. Se UFO-miitti on nyt sitten suunnitelmissa, että jos on jotain ajankohtaa ehdottaa, niin tässä kuussa olisi nyt tarkoitus järjestää se. Ja siihen olisi tarkoitus tehdä myös sitten jonkinlainen meditaatio sitten siellä, siihen osallistuva. Se on ilmainen tosiaan täällä Turussa, jossain puistossa pidetään, niin mä ajattelin, että siihen voitaisiin vetää joku meditaatiojuttu myös sit porukalla. Siinä voisi olla jonkinlainen kiitosohjelmointi meditaatiojutuska, eli tämmöinen kiitos. Hoitahan 5 minuuttia tai 10 minuuttia, niin se eko purkautuu siinä. Ja sitten sen jälkeen ruvetaan kiittää asioita, mistä on kiitollinen, eli mä oon kiitollinen, että mulla olen elossa. Niin kiitollinen, että on hienot ilmat ja muuta. Ja sitten mä ajattelin, että siihen voisi sitten olla, mennään sitten pongamaan loppuillaksi sitten ufoja yhdelle pyhälle paikalle tänne Turkuun. Ja siinä voisi sitten olla myös semmoinen, siellä tehdään tietynlainen rituaali, mutta se sitten selvii paikalle tuleville. Semmoinen positiivinen rituaali, niin en kerro sitä enempää, mutta joo. Tervetuloa, ja liittykää Suomen Galaktisen liiton postituslistallekin, saatte sitä lisätietoa, mutta tuu varmaan jollain videollakin kertoa siitä sitten tarkemmin. Ja mun Instagramissa ja Facebookissa, näkin löytyy videoalta. Kiitos, katsotte videon. Pidetään lippu korkealla. Nauttikaa elämästä ja kiitos. Moi moi.